No niin, eli vaikuttaisi siltä, että tämä voisi olla semmoinen hyvä videoaihe. Tämmöinen mm, sheet metal tutoriaali SolidWorksin omista aineistoista. Ja tästä on tosiaan olemassa ihan hyvä tämmöinen tekstipohjainen ohje, mutta ajattelin, että se voisi auttaa ihmisiä, että siitä olisi videokin, jolla tämä osaa tehdä ohjeistetusti näin nikkästi. Niin tää tosiaan lähdetään piirtämään siitä, että vetästään tähän tämmönen viiva. Ja voidaan ottaa siitä tommoset viivat myös. Ja tässä tosiaan harjoitellaan sheet metallin käyttöä. Jota varten kannattaa avata tämä sheet metal tabi tänne. Se nopeuttaa tekemistä tosi paljon, jos se ei ole valmiiksi auki. Eli sen saatte täältä kun jostain tyhjästä kohtaa right-klikkaatte täällä ja tabs ja sheet metalli. Sen saa pois noin ja sitten se tulee takas tänne. Tuossa löytyy se näppärästi. Ja sidotaan tämän keskipiste tänne Origoon Coincident. No niin, nyt meillä on tämmönen U. Ja sheet metalli tosiaan käyttää tässä tapauksessa vähän niinku thin featurea. Jos käytätte extrudea, niin se on sama kuin käyttäisitte thin featurea. Ja tällä tavalla me voidaan tehdä sheet metallista helposti näitä mm, kappaleita, koska me voidaan vaan venyttää tätä paljon. Ja nämä kaksi sivua voidaan määrittää equaliksi, niin ei tarvitse lisää turhia smart dimensioneja. Näin. Tässä on nyt tämmönen aloitus. Ja tässä vaiheessa tää on aika helppo aloittaa. Tästä vaan voidaan poistua nyt sketchistä. Ja täältä sheet metal tabista tarvitaan base flange kautta tabi. Näin. Ja tää ei nyt muistuta tätä kappaletta, mitä me ollaan tekemässä, niin otetaan tähän vähän lisää. 75. Noin. Se on hyvä. Nyt meillä on tämä alku tästä. Ja sitten lähdetään jatkamaan. Tähän semmonen pyöreä leikkaus. Siihen voidaan käyttää tältä Featuresista Extruded-kuttia. Ja se laitetaan tänne Origo vastapäiselle puolelle. Eli tuosta keskipisteeseen ja sen määritetään sen alkasijaksi 40. Noin. Ja tän enempää ei tässä tarvii. Näin. Ja sitten täältä klikataan tämä Link to Thickness päälle, että voidaan myös määrittää syvyyskin, jolla leikattaa. Lopputulos on sama, mutta Link to Thickness on helppo. Se on käytännössä sama kuin käyttäisitte täältä up to vertexiä tai up to surfacea, joka on tai true allia periaatteessa, mutta link to thickness on niinku, ei tarvitse määrittää sitä, se leikkaa tämän pellin syvyyden kappaleen pois tästä. Noin. Eli se olisi sama kuin tosiaan ottaisitte sen next surface ja valitsi sitten tämän pohjafeissi. Eli, mutta tämä on vaan vähemmän työlästä, niin se on parempi näin. Nyt on tosiaan tuommoinen reikä tehty tähän. Ja sitten tehdään tuommoinen meterflange. Täältä tämä työkalu sheet metal tabista. Ja valitaan tähän tarkoitukseen tämä sivu. Näin. Ja voidaan laittaa tässä vaiheessa wireframe päälle. Täältä wireframe. Ja sitten sitten lähdetään jatkamaan
piirtämällä tästä viivaa. Tuolta Origosta tosiaan aloitetaan. Tämä wireframe näyttää nyt siis tosiaan kaikki viivat, mitä meillä on tässä. Ja täällä Origo on tässä reunassa, mistä me lähdettiin piirtämään. Ja määritetään tästä tämmönen. Otetaan. No, hyvä. Minä korjaan tuon myöhemmin. Ja sitten tehdään kaari. Kaaren tosiaan saa helposti tuolle, että kun te olette piirtämässä tätä viivaa, niin kun piirrätte viivaa näin, niin te voitte vettää sen viivan, eka niin kuin vedätte ulos viivan, sitten vedätte viivan takaisin tänne pisteeseen, ja sitten siitä tulee kaari. Mutta tähän ei enää toista kaarta tarvita. Ja hyvä, siitä tulee silti kaari. Otetaan uusiksi viivoja. Tehdään tommonen. Näin. Ja sitten määritetään sille oikeat mitat. Nyt hetki pieni. Minä määritän tämän vielä horisontaaliseksi. Noin. Tähän tulee 20. Tämä on näin vinomitta. Otetaan vinomitta ja se on 6. Noin. Ja tälle annetaan R-arvoksi, sädearvoksi 10. Ja otetaan vielä Origosta tähän pisteeseen pystymitta. Ja se on 10. Näin. Ja jos haluaa vähän siistiä näitä mittoja, niin voi siirtää tuon tuolle puolelle ja tämän tälle puolelle. Ja nyt se on hieno. Noin. Ja tää, koska me tehtiin tuo kaari, niin se teki automaattisesti tangent-arkin. Ja siitä tuli tangentti näiden molempien viivojen kanssa, eikö olekin näppärä? Noin. Ja voidaan poistua sketsistä. Ja noin, se teki tämmöisen. Mutta tää ei ole vielä kaikki, mitä me halutaan. Vaan meidän olisi tarkoitus vielä saada tähän allekin samanlainen. Eli tässä vaiheessa vaan valitaan tuo kanssa. Noin. Nyt siitä tuli tämmöiset kaksi peltiä. Ja tässä tosiaan otetaan tämä flange positioniksi material outside. Noin. Ja voidaan piilottaa tämä plane 1. Ja sitten voidaan vaihtaa takaisin tämä, että nähdään vähän miltä tämä näyttää. Ei sotke nuo kaikki viivat näkymään. Noin, meillä on nyt tämmönen rakenne. Ja nyt me halutaan peilittää tämä koko kappale toiselle puolelle. Eli ihan vaan featuressista ja mirror. Mirror face kautta plane, voi valita tämä tai front plane. Minä nyt valitsen tämän, koska se on helppo. Ja sitten täältä bodies to mirrori valitaan koko kappale. Näin. Bodies to mirror on kätevä, kun se peilittää ihan kaiken. Ei tarvi yksitellen valita kaikkia näitä featureja tai niin edespäin. Ja siitä tuli nyt, voidaan piilottaa nyt tämä. Meillä on nyt tämmönen. Ja seuraavaksi meidän tarvitsee tosiaan tehdä tänne reunaan tuommoinen edge flange täältä. Ja siihen voidaan valita ihan vaan tämä reuna. Ja voidaan vetästä sitä vähän ulospäin. Näin. Mutta tämä ei ole vielä se, mitä me halutaan tehdä. Vaan laitetaan pituudeksi 30. Noin. Ja material outside. Ja
valita offsetti. Ja offsettia lisätään tähän 15. Mutta tää on silti vielä vähän erilainen kuin mitä halutaan. Niin, mm, ups, tehdään se uusiksi. Ei pitänyt peruuttaa, kun piti painaa että valmis. Minä katsoin toista. Joo, otetaan näin. Anne 30, material outside, offset 15. Ja edit flange profile. Valmis. Joo, tää tosiaan vähän ärsyttää meitä, mutta ei paha. Ja nyt tässä vaiheessa voidaan vähän vetästä näitä viivoja näin täältä. Noin. Tänne tulee 36. Ja sitten, no, pitäisi tehdä niin kuin ohjeessa. Määritetään tännekin 36. Noin. Ja koska tää on määritetty ja tämä pittuus oikein, niin me voidaan lisätä tänne Smart Dimensionin tuohon 30. Noin. Se voi joskus olla mittausta vasta riippuen vähän eri mitta. Mutta tällä tavalla, kun me vaan määritetään se, mikä tää on, niin me saadaan tämä fully definediksi. Ja se on jo määritetty, mutta se ei vaan lisää sitä määritystä tähän sketsiin. Niin tällä tavalla saadaan tämä helposti ja poisuttaa sitten. Noin. Nyt on tuommoinen. Ja nyt joudutaan peilittämään tuo toiselle puolelle. Tässä ei tarvita body to mirroria tai sitä, vaan otetaan täältä featuresista taas mirrori. Ja täältä otetaan right plane. Ja nyt otetaan täältä features to mirrori. Ja tämä edge flange. Noin. Nyt on sekin. Hyvä. Sitten me lisätään tähän pikkunen täpi. Eli sheet metallista base flange kautta täpi ja valitaan tää pinta. Ja keskitetään ja eli tähän tulee nyt tai pidetään tässä vaan 4. Otetaan täältä näin. Noin. Ja keskitetään toi keskipiste Origon kanssa horisontaaliseksi, niin se heti määrittää meille tämän paikan. Tää mitta on 40 ja tää mitta on 20. Noin. Ja nyt voidaankin taas poistua sketsistä. Ja se tekee tämän metallin paksuudella automaattisesti tähän nyt tämmöiseen. Hyvä. Ja nyt meidän homma on taittaa tätä. Lisätään sketched bend. Se tulee tähän pintaan. Ja tätä ei tosiaan tarvitse piirtää ihan alusta alkuun, mutta tämä tarvitsee mitoittaa tästä pisteestä 10 tänne. Eli koska tämä on 20 milliä pitkä, niin meidän on helppo ottaa vaan tuolta keskipiste ja vetää sitä tonne ja siitä tulee fully defined automaattisesti, koska me tiedämme, että puolet 20 on 10. Eli tämä mitta tosiaan, jos te ette halua piirtää tuolleen päästä päähän, sitä ei ole pakko piirtää, niin teidän pitää määrittää 10 tämä. Tai sitten se vertikaaliseksi keskipisteiden kanssa. Mutta se on ihan oma tyyli jokaisella.
Ja tällä tavalla myös saatiin nyt helposti tuo viiva tuohon. Ja sitten voidaan poistua sketsistä. 90 astetta taitetaan. Ja taitetaan näin. Ja tosiaan täältä valitaan tämä Material Outside. Noin, nyt siinä on tommonen värkki siellä. Ja kannattaa välillä muistaa tallentaa. Niin jos tää kaatuu, niin on tallessa, jos teillä ei recoverit kunnossa. Ja recoverikin vaan minuutin välein tallentaa tätä automaattisesti, ellei ole muuttanut sitä. Niin ihan hyvä, että sitä tekee tallennuksia. Ja nyt meidän tarvitsee poistaa täältä taitos. Eli täältä sheet metallista löytyy tämmönen ominaisuus kuin unfold. Ja voidaan valita täältä. Nyt tämä fixed face on tämä. Ja bend to unfold valitaan tämä. Meter bend 4. Se voi olla eri numerolla teillä, mutta minulla on meter bend 4 tuosta. Ja noin, nyt se on taitettu suoraksi. Ja sitten otetaan ihan vaan extrude-kutilla. Otetaan täältä extruded cut. Valitaan pinnaksi vaikka tämä tästä. Ja vetästään tähän 4. Noin. Tää suora kulma. Ja mitaaksi tähän otetaan 14. Ja mitta on tästä pisteestä myös 14. Noin. Ja sitten määritetään tämä piste tämän pisteen kanssa horisontaaliseksi. Ja nyt tämä olisi tarpeeksi hyvä, mutta että saadaan full definediksi, niin vetästään täältä vaikka, pistetään tuohon vaikka 90. No. Ja sitten vaan poisutaan sketchistä. Ja link to thicknessillä ei toimi tämä, koska täällä on tämä taitos. Meidän pitää ottaa link to thickness pois. Ja voidaan vetää sitä vaan true allin. Noin. Ja nyt, että me saadaan tää taitos takas täältä, niin otetaan täältä fold. Ja voidaan pistää collect all paints, niin se ottaa tuon suoristetun taitoksen tuolta. Ja sitten vaan hyväksyttää. Noin. Nyt siinä on tommonen rako tällä yhdellä puolella. Toiselle puolelle sitä ei tarvi. Ja tähän nyt tehdään tähän kohtaan tämmönen, koitettaas tällä. Tää ei jostain syystä nyt tässä versiossa ihan täydellisesti toimi, mutta otetaan täältä nyt. Tähän tulee 85 ja tämä on nyt tämä taitoksen kulma. Katsotaan. Se toimi. Hyvä. Ja nyt meidän tarvitsee vielä täältä Custom Relief Type valita. Ja tähän tulee Rectangle. Ja ratio on 0,3. Noin. Ja sitten suljettaisiin täältä tämä reuna. Me tarvitaan tältä Corners-työkalu alta Closed Corner. Faces to Extend. Tää valitaan. Ja nytten, koska me ei haluta tätä ihan tällä tavalla,
Niin me valitaan tähän tyyliksi, että boot, pylly, tuosta. Ja noin. Nyt siinä on tommonen. Ja nyt tää on tosiaankin valmis kappale. Jos halutaan tarkastella tätä, että miltä tää nyt näyttää, niin voidaan valita tältä flatteni, niin me saadaan tästä tämmönen kakku. Ja tässä on tosiaan kaikki ohjeet, mitä tarvittaa, jos haluaisi taitella tämmöisen itse ihan vaan pellistä. Tietenkin vähän monimutkainen leikata, mutta kaiken pystyy tekemään. Ja jos me leikattaisiin tämmönen lätty, niin me voitaisiin taitella tämä nyt SolidWorksin ohjeiden mukaan ihan yksinkertaisesti tämän näköiseksi. Tai ei välttämättä hirveän yksinkertaisesti, tässä on vähän monimutkaisia taitoksia, mutta kyllä tämä onnistuu. Joo, tämmönen nopea toteutus ja sitten vaan materiaaliksi plain carbon stiili vaikka tuosta ja sitten sieltä paino. Ja tällä tavalla pitäisi tulla ihan oikea paino. Minä käytin tässä 3 milliä paksua metallia. 3 milliä paksua metallia ja kulmien sätteenä oli 1 milli. Ja se voi olla, että teillä on ihan oletuksena samat arvot. Mutta se kannattaa kuitenkin tarkistaa vähän, että mitä siinä käyttää. Mutta tämmönen aika yksinkertainen tai onhan tässä paljon kaikkea tämmöisiä vähän ärsyttäviä hommia tehtävänä, mutta tässä on tosiaan tämmöinen toteutus, jolla pääsee ihan hyvään lopputulokseen. Ja minä yritin selittää kaikista näistä ominaisuuksista mahdollisimman paljon, mutta voi olla, että nämä meni vähän nopealla tahilla, koska tässä kestää muuten hirmu pitkään. Eli Base Flange kautta tabilla te voitte tehdä avonaisesta sketchistä, levittää pellin sen sketchin, niin kuin, että jos työ katsoisitte kohti suoraan sitä peltiä sivusta, niin sen mukaan levittää sitä. Eli kun katsottiin tässä sitä uuta, niin me saatiin levitettyä tämmönen pelti, mutta te voitte myös tehdä vaikka suljetun sketchin, ja silloin työ katsoisitte sitä peltiä niin kuin, sille leveyssuunnassa, että työ katsoisitte sitä ylhäältä päin sitä peltiä. Ja kumpikin onnistuu. Mutta jos te katsotte sitä ylhäältä päin, niin te ette voi tehdä siihen taitoksia valmiiksi. Eli avonaisella sketchillä voitte tehdä tosiaan tämmöiset 90 asteen taitokset vaikka tähän, tai voisitte tehdä vaikka monimutkaisempiakin taitoksia. Esimerkiksi nämä pystyisi tekemään, mutta sitten ne tulisi tosiaan koko kappaleen, mitä oli joutettu sitten leikkaamaan pois ylimääräiset. Ja näitä ette pystyisi tekemään siinä aluksi, koska nämä tulee sitten niin kuin eri tavalla taitettuna. Kun te katsotte sitä näin, niin te ette oikein voi näitä piirtää siihen. Ja Edge Flange on tosiaan tämmönen, että sillä te teette näitä niinku taitoksia reunasta. Te voitte vetää niitä halutun matkan ja määrittää sen taitoksen ja kaikki. Sketchpendillä te voitte, jos teillä on tasainen pinta, niin vetää sitä tällä viivan siihen ja taittaa siitä viivasta sen pellin, niin kuin tehtiin tuossa. Ja sitten täällä on näitä Convert to Sheet Metal on semmoinen näppärä ominaisuus, että jos teillä on vaikka tuolla Boss Extrudella vetää sitten 4 kuution, niin te voitte konvertata sen sheet metalliksi ja siitä tulee tosiaan sitten niin kuin laatikko, pellistä tehty laatikko. Ja se on näppärä ja minä käytin sitä toisessa ohjessa. Sitten täällä on näitä Meter Flange on tosiaan sketchattu tommonen, eli niin kuin sketchattiin tässä se kaari, niin se vetää se tämän taitoksen sen kaaren mukaan tähän. Ja se on monessa tapauksessa ihan hyödyllinen myös, koska tämä ei aina suostu ottaa 75 asteen kulmaa. Minulle jostakin syystä tuli ongelma, että alle 90 asteesta ei pystynyt tekemään aluksi. Niin minä jouduin vetämään meter flangeilla tähän 75 asteen viivan ja sitten sillä tekemään tämä.
Ja sitten täällä on näitä mm, muitakin ominaisuuksia löytyy paljon ja niissä selviää paljon testailemalla. Cornersin alta pystytte hitsaamaan näitä reunoja vaikka, että jos haluatte, että tähän tulisi hitsi. Ei- No ei siihen tule hitsiä, mutta tulisiko vaikka tänne? Joo, tähän saatte tällä lailla hitsin tehtyä. Niin te pystytte vaikka, jos teette putken, niin voitte sen repeämisreuna hitsata siitä. Niin näyttää siistimmältä. Ja sitten täällä on näitä closed corneria, joita käytettiinkin, ja se varmaan aika selvästi selitti siinä näytössä jo, että miten se toimii. Simple Hallilla voitte tehdä reikiä, ja tuolla on myös tämä Extruded Cutti täällä, jota te pystytte käyttämään näiden leikkaamiseen. Minä vaatin sen Featuresista, koska sieltä se löytyy isompana. Ja mm, sitten täällä on paljon tämmöisiä muitakin ominaisuuksia. Tällä Flattenillä tosiaan saatte nähtyä sen pellin. Ja Unfold on tosiaan tämmöinen ominaisuus, joka lisätään sitten tänne. Ja jos te teette leikkauksia, niin sitä voi käyttää silleen, että saatte paremmin tasoitettua se. Joo, tässäpä tämä nyt. Hyvä.